5, 4, 3, 2, 1, 0, ignition, liftoff. Tää on filminurkka piittiin, lopullistaan leffan niittiin. On filkat hallussa ja mopot hallussa. On Suomi filmi sekä armoton maa, joka vie toivon tuolle puolen. On Onneli ja Anneli sekä salaperäistä mukalaista. Unohtamatta sahtokeikkaa ja matkaa merelle. 4 elementtiä, maa, tuli, vesi, ilma, jakoi posti, hyvä postimies. Kepparit koossa, Happy Horse Revolution, juhla juhlista jaloin Jussi Kaala, sinne pääsi joka toinen pari. Jenkkilässä Miami ja härmässä napapiirin sankarit 3 sekä kyttiin paha poliisi, joka kaiken se kestää, vei matkan itärajalle asti. Ikitie ja Rendell. Kännykkä lakkaa, Nokia Mobile, matka puhelin soi ja skidei pukkaa. Yösöötäs kun alettiin kulaa tennistä Bolt and Roll kanssa. Hän oli anteeksi antamaton siellä sodassa, tuntematon sotilas. Oli maailman hauskin mies ja nyt kysyy toveri, missä olet nyt? Simperi kysyy, missä on Pohjolan enkeli? Kun joulumaata etin, oli hölmön nuori sydän ja läkkä. 95 voitti, kun soitti ja viulisti ja kaikki oli oikein. Missä olet, veljeni vartija? Tuolla on joku kääntöpiste, tämä polku on kuin heavy resu. Eikä tässä kaikki tallissa ole vielä saitti lallallan. Supersankarit, Lego Batman Movie, Kalkis, Logan, Hitman, John Wick, Captain 2. Kiidit tykkää Vajaanasta, josta alkoi ajojahti. Iso apina, Kong Pääkallo, saari, josta löytyy Goldie. Myntit tykkii kukkaa, The Salesman, joka on aivan erilaista diippiä, Ghost in the Shell. Ei tää tähän vielä loppu, on mulla hihassa rängessä, Fast and Furious, iso pieni mies. Naiset kuin Wonder Woman ja Baywatch.